Epua Seinäjoki 2015 taputeltuna ja ei mitään. Mersu oli nyt eka kertaa testissä penkin jäljellä ja ihan ok toimi, ihan ok, että päästiin siinä treeniäkin vetää ihan hyvin ja lajittelu 7. pääsis sinne. Oli vaan semmonen ongelma, että kun ei ollut ilokaasuja saapunut vielä paikalle kun oli lajittelut alkoi ja mentiin ilman kaasuja ja se vähän rokotti siinä. Ei mitään, sitten mentiin kaavioon ja yllätys Henkka Haanpää vastaan ja kyllä mä olin jo, että tää homma on selvä. Että tuntui, että autossa ei ollut niinku vetopitoa hirveästi, mutta me tiputettiin sitten painetta reilusti Akileksen tuosta Semisliksistä ja ihan jees, että pääsi ihan aika lähellekin siinä, että meni jatkoon siitä ja sitten meni käymään varikolla, että valmistaudutaan top 8 ja sammutin auto ja sen jälkeen se nälähti. Jotakin sähköhäikkää vikaa. Virtavaamista ei sanonut mitään. Mulla oli top 8 ja sitten Uuspohjalla vastassa. Ois ollut. No Määttälän Niko tuli Marikko Pilttuusta, viereistä Pilttuusta sanoi, että ota hänen auto messillä ajaa. Mä ajattelin ilman. Muuten mä en ollut ikään istunutkaan siinä autossa, mutta olihan se hyvä. Kiitos Määttälän Nikolle autoluvasta. Se oli kiva. Se herää se auto. Kaasupohjaan niin mennään. Se on kiva. Voisi ihan useammankin kierroksen, mutta kun tippuu. UP ajoi hienosti. Ajoi moni muu. Kiitos.